Pitemmittä puheitta luovutan Pia Mustoselle. Kiitos. Tulkaa vähän lähemmäs, niin ei tarvitse koilottaa niin täysiä. Onneksi täällä ei saa vettä ja eikä tota lunta. Eikä ole kärpäsiä. Niin. Martta mummo aikoinaan opetti mulle kierrättämisen jalon taidon. Hän jakoi yhteen aikaan sanomalehtiä ja mä olin siinä kovasti apuna pienenä tyttönä. Ja nehän on niputettu ne lehdet sellaisilla valkoisilla langoilla nipuksi. Ja mun tehtävä oli sitten niitä katkoa siitä ja sitten solmii yhteen ja keriä kerää. Ja sitten kun mä menin 30 vuoden päästä mummulassa käymään ja mulla oli paketoimistarpeita siellä etittiin ja oli tarve saada paketti postiin, niin sieltä etittiin kaiken maailman pahvinpalasta ja muuta. Ja sitten mummu mun yllätykseksi otti sieltä sellaisen yhden valkoisen lankakerän, jota oli aikoinaan sitten keritty. Ja niin oli sitten semmoinen kierrätyksen itu saatu aikaan. Ja kaikilla meillä, jotka ollaan tänne tätä näyttelyä oltu tekemässä, niin on jonkinlainen itu päässyt kasvamaan. Ja ollaan kovasti innostuneita tästä kierrättämisestä. Suurin osa näistä kierrätystaidenäyttelyn materiaaleista on löydetty Roskiksesta, Roskislavalta, Roskiksen vierestä tai jonkun käsityöläisen ylijäämäjuttuja tai on siellä jopa huopatossutehtaan ylijäämähuopaa. Ja niihin asioihin voi tarkemmin tutustua sieltä lapuista lukemalla. Ja toivon, että tämä näyttely välittäisi käsillä tekemiseen riemua yhdistettynä luovaan kierrättämiseen. Mä annettiin tällaiset hienot sakset. Et sä niitä omaksa. Muista alatuksi tämän kierrätystaiden näyttelyn ja säästä huolimatta toivotaan hyvää kesää ja tämähän on koko kesän täällä avoinna museon aukioloaikoihin. Tervetuloa! Ojentaa sinulle nämä kukat. Minä kukkakauppassa annoin tehtävän, että nämä pitää olla, kun on kierrätysnäyttelystä kysymys, niin vanhahtava. Ja nämä on nämä ruusut vanhahtavia. Näillä oli jumalattoman hieno nimi, mutta en vaan muista mikä. Johonkin soittimeen liittyvä, semmoinen hyvin erikoinen. No sitä on liikkeellä. Ja nämä tulee aukeamaan täysin. Ja nämä on vanhahtavia. Kiitoksia tästä näyttelystä. Kiitos paljon. Olkaa hyvä.